Aika ja joo. Huomenta. Päätin tehdä tämmössä ää, ää, videoblogin. Tai vittu, mitä on. Kun olen just herännyt. Saatan. Kello on tulee noin 15 minuutin päästä puoli 12. Ja mä oon vaan nukkunut tässä näin. Joo. En tiedä, että tästä hyvää kuvaa, mutta ei voi mitään. Ja niin, pahoittelen aina näissä mun videoissa on helvetin paska kuva. Niin kuva ja kaikki muutkin. No, ja perseestä, koska minä olen kuvannut nämä kaikki nuo videoblogit saavana kameralla, vittu no shit Sherlock. Siis puhelimella. No, pitäis nousta, pitäis käydä suihkut, käydä aamutupakalla ja sitten ottaa taas pari tasottavaa. No, en ole juoppo. Minulla ei ole vain saatana mitään tekemistä täällä Ikaalisissa. Töitä on etsinyt ja tolleen noin, mut vittu kun ei tuu. Pitää varmaan aina vittu pyyhkimään mummojen persettä ja tolleen. Mutta tällaista tää elämässä joskus on. Kuvaaks tää vielä? Kiva sormimies. Joo. Sellaista paskaa. Tällä viisi. Joo. Muistakaa nauttia saatana kesästä ja vittu tolleen noin. Se on alan olemaan. Minä? Mulla on varmaan aika seksikkäät nää mun hiukset. En tiedä miten mä onnistun kuvaamaan. Tämmönen pörrö. Anteeksi. Itekään ei nähdä, että millään täällä aamusi. En tiedä. Tai nyt on tämmönen Ilve Endorata Afro-sierrokus saatana. Mutta joo, minä kiittelen ja kuittailen. Ja soitten suultani. Mut joo. Näihin heräämis vittu tunnelmiin ja tolleen noin. Jep, kukkuu, mummatkin nukkuu. Se on moro. Kuvaaks tää vielä? Vittu tää kuva vielä. Vittu, se on moi. Vittu.